Moro, Mä oon Tere ja nyt kuulolla nimittäin tulee supertärkeitä asiaa. Nimittäin uusi uh, Ukraina-keräys on täällä. Tällä kertaa talvivaatekeräys, jossa etsitään talvivaatetta vauvasta vaariin ja siviilistä taistelijaan. Uh, kaikki ehjä uh, pesty kamaa kelpaa. Älkää lähettäkö mitään roskaa varaston pohjilta, vaan jotain käyttökelpoista, sillä Ukrainassa on talvesta tulossa taas kylmä. Sota edellä raivoa ja vapautetulla alueella on paljon sivilejä, joilta Venäjän örkit on vienyt kaiken. Ja, ja myös linjassa tietysti täytyy pysyä lämpimänä, jotta jaksaa, jaksaa puolustaa vapautta ja, ja tuota, torjua Venäjän hyökkäyksiä. Ja, ja tuota, kaikki, kaikki siis talvivaate, ihan alus kerrastoista päälitakkeihin ja, ja tuota, kinttaat. Hanskat, villasukat, kaikki mahdollinen kelpaa. Jos riittää rahaa lahjoituksiin, niin käykää hakemassa urheiluvälinekaupoista, vaikka alusasuja, hanskoja, mitä tahansa. Ne kaikki kelpaa. Meillä on tuotu jo esimerkiksi avaruushuopia ja, ja tuota, väliasuja, alusasuja. Ja itse esimerkiksi aion laittaa, meillä on firman, firman tuota, brändiuudistuksen myötä, niin ja tämmöisiä talvitakkeja ja ylimääräisiksi ne kaikki on kerälty varastoista, varastoista pois. On vauvojen väliasua, on vauvojen toppahaalaria, näitä ja tuolta, tuolta, vauvalta ylimääräisiksi vauvan kinttaita. Ja sitten ehkä eniten kirpaseen nämä mummuvainaan aikanaan kutomat, tuota, no nämä saattu teeman väreissäkin, niin, villasukat ja villakintat Ja, ja tuota, mummu oli Karjalan Viipurin sotaorpoja. Kiitos sen saman tyrannimaisen itädiktatuurin, joka nyt on hyökkäämässä Ukrainaan. Ja, ja tuota, vaikka näillä muista on valtavasti tunnearvo, niin tiedän, että, että muassa ylpeä, että, että, me autetaan ukrainalaisia heidän, heidän tuota, kovimman hädän keskellä. Ja tuota, nämä toimitusajat tänne paikkaan, siis paikka on kerran hallella, ovi 2 Karamalmin tie 2, ja sinne löytää, kun tämä, tai Karamalmin tie 2 on tämä pääportti, niin, niin te löydätte sinne niin, että pysytte käytännössä vasemmalla, kierrätte tämän päiväkodin ja ajatte tänne tätä sivutietä tänne päätyyn. Tämä blokattu, joten ette voi ajaa ohi ovesta sisään, portaat alas ja siellä pommisuojassa operaatio, Ukrainan kriisihallitsijat kerää tätä kamaa ja, ja, sitten toimittavat omalla kustannuksellaan. Ukrainaan apua tarvitseville voitta myös lahjoittaa operaatio Ukrainalle pensakuluihin kuljetuskuluihin niin edespäin. Mutta me ollaan läsnä tulevan viikon lauantaista, joka lauantai seuraavat viisi viikkoa. Ja mun vaalitiimi on tämän ensimmäinen, ensimmäisen vuoron ottanut, eli 5.11. Eli tuleva lauantai, onko se nyt yli huomenna sitten, ja ollaan siellä 12 .4. Ja, ja tota, ollaan lajittelemassa ja keräämässä. Mä otan sinne myös näitä meidän vaalituotteita mukaan, autotarroja, popsoketta ja niin edespäin. Pyytäkää niitä jos haluatta semmoisella tietää tietää metodilla, mutta tämä ei ole mun vaalikampanja, vaan tämä on talvivaatekeräys Ukrainaan, joten, joten, sillä mielellä ää, mestoille. Mutta ei siinä vielä kaikki. Sattumoisin tässä kerran hallella on myös tämä Masis Breweri, joka siis teki tämän minun vaaliolueni, Samman laagerin, ja jos tässä nyt saa useamman kärpäsen yhdellä iskulla, niin tämä lienee yksi niistä, eli voittaa tilata vaikka täältä Masiksen Nettikaupasta näitä ja käydä sitten samalla reissulla kipasemassa ne tästä. Masiiksen panimokauppa on tuossa nuolen osoittamassa kohdassa auki myös 12.4. Ja, ja tuota, näillä eväillä niin eteenpäin olkaa avokätisiä, ukrainalaiset tarttee meidän, meidän apua. Ja, ja tuota, muistutan vielä, että tulevina lauantaina seuraavat viisi viikkoa 12.4. osoitteessa Karamalmintie 2 kerran ovi G2. Talvi vaatetta vauvasta vaariin ja siviilistä taistelijan. Toivottavasti nähdään siellä, tai jos ei nähdä, niin toivottavasti ainakin, ainakin tuota, saatta tuotua talvikelpoista kampetta sinne sitten, vaikka minä en siellä läsnä olisikaan. Mutta kiitos teille ajastanne ja avokätisyydestänne palaamaan ensi kerralla asiaan. Sommoron.